Moi! Mun nimi on Riikka Nieminen. Mun ystävä pyysi mua tekemään tällaisen videon, missä mä kerron, minkälaisia erilaisia työtehtäviä mä oon tehnyt kokemusasiantuntijana. Mä oon oikeastaan aloittanut sillä, että mä oon esiintynyt tällaisessa kirjassa Error mielenhäiriöitä. Siinä kerrotaan 15 eri ihmisen tarinaa. Siinä on julkkiksia ja sitten meitä taviksia joukossa. Se oli hirveän hauska projekti ja itse asiassa vieläkin sen tiimoilta pyydettiin mut ja sitten toi Christopher Ignatius hiljattain just kävi Iisalmessa sitten tällaisessa nuorten tilaisuudessa puhumassa koulukiusaamisesta. Sitten mä oon ollut kyllä muissakin lehdissä. Mä oon ollut Apulehdessä, Iltalehdessä, radiossakin mä oon ollut. Ja MTV3 nettisivu haastattelussa ja sitten tämmöinen Mielenterveyden keskusliiton Tunne ja mieli-lehti. Mä oon aika paljon puhunut tästä epävakaasta persoonallisuushäiriöstä. Mä oon itse siitä kuntoutunut ja muistakin psykiatrisista diagnooseista, mikä on oikeastaan sitten tuonutkin mulle tämän työkyvyn, millä mä tässä vielä pystyn sitten työskentelemään. Vaikka pahoittelen, mun ääni on nyt kyllä tosi käheä, mutta ehkä te kestätte kuulla. Sitten mä oon tehnyt sellaisia erilaisia tapahtumia ja jännästi oon osallistunut monella eri tavalla kaikkiin tapahtumiin. Mä oon ollut mukana siis järjestämässä niitä. Sitten mä oon ollut mukana siten, että mä oon toiminut niissä puheenjohtajana tai niin kuin juontajana useammassa. Ja sitten mä oon ollut erilaisissa paneeleissa puheenjohtajana tai itse osallistuen. Ja ne on vähän sellaisia, niin ja sitten tietenkin puhujana ihan luennoimassa siellä tai pitämässä jotakin puhetta aiheeseen liittyen. Niin ne on kaikki vähän sellaisia, että ne vaatii erilaisia taitoja. Että itse mä oon aika lailla avoin ja valmis heittäytyy ja ei haittaa vaikka vähän jotain mukaiskin, niin se on ehkä auttanut mua siinä, että mä oon aika sanavalmis niissä paneeleissa ja muissa työryhmissä ja sellaisissa. Ja oon oppinut tiivistämään sitä asiaani siten, että sais sen sanottua lyhyesti ja ytimekkäästi. Sitten mä oon tehnyt erilaisissa pidemmissä projekteissa. Oon ollut mukana muun muassa Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen itsemurhien ehkäisyn kärkihankkeessa. Siinä tein semmoisen videosarjan, mikä näkyy mun YouTube-kanavalla nytkin. Ja on sitten kiertänyt kouluttamassa ympäri Suomea näitä perusterveydenhuollon henkilökuntaa kohtaan itsetuhoisia potilaita. Ja tosi tärkeitä juttuja ja siitä mä oon tosi kiitollinen, että mä oon päässyt niihin mukaan. Ja oikeastaan niihin on päässyt mukaan sillä, että mä oon ollut tosi aktiivinen ja avoin. Mä oon kertonut aika monille ja useille ja monessa paikassa omaa tarinaani, mitä kautta mua on sitten haluttu ottaa mukaan puhuun erilaisiin tilaisuuksiin ja osallistuun työryhmiin. Ja tämä itsemurhien ehkäisy on itsellekin todella tärkeä aihe. Ja olen sitten järjestänyt nyt ihan vähän omatoimisesti tämmöisen koulutetut kokemusasiantuntijat KOKO ry:n kautta niin tuleville mielenterveysmessuille, niin semmoisen miniseminaarina aamulle, että itsemurha on ehkäistävissä. Että se on ilmainen sillä pääsylipulla, mikä on 5, eli tervetuloa kaikki sinne sitten kuuntelemaan. Se on 20. marraskuuta. Täällä on viime vuoden ajan oikeastaan käynyt kokouksissa sosiaali- ja terveysministeriössä. Mä oon siellä osallistunut tällaiseen työryhmään, tai alatyöryhmään mielenterveys ja päihteet, jossa tehtiin tätä sosiaali- ja terveydenhuoltolaki-uudistusta. Että ihan mielettömän upeita juttuja. Oon päässyt niin kuin metalliartesaanin koulutuksella nyt sitten osallistuun tällaisiin. Ja sitten tavallaan semmoista aika perustehtävät, mitä aika monet kokemusasiantuntijat tekee, on sitä, että käydään oppilaitoksissa luennoimassa opiskelijoille siitä, että minkälaista se on se arki ja oma elämä silloin, kun on kroonisesti sairas. Ja sitten oppilaat voi esittää kaikenlaisia kysymyksiä. Ja olen ollut puhumassa paljon lääkäreille ja tällaisissa omissa koulutustilaisuuksissa, että hekin voisivat kysyä multa. Kun akuutisti sairastuneelta potilaalta ei ihan voi kysyä kaikkea millään, ei ole kauhean eettistä. Eikä kaikki esimerkiksi kykene oikein keskustelemaan itsetuhoisuudesta ilman, etteikö se sitten vaikuttaisi jotenkin. Mutta että mä oon itse oppinut nämä asiat kyllä käsitteleen ja siedän hyvin tätä. Ja sitten käyn eri osastoilla. Tällä hetkellä Helsingissä tuolla Auroran sairaalassa joka viikko tällaista kotiin lähtevien ryhmää ohjaamassa.
Ja tuolla Peijas, Myyrmäki, Tikkurila, Matinkylä, niin kuin psykiatrian poliklinikoilla ohjaan. Sitten sellaisia erilaisia ryhmiä, on ollut tämmöisiä masennusryhmiä, ja nytten erityisesti on dialektisen käyttäytymisterapian ryhmissä. Että mä oon itse käynyt tätä dialektista käyttäytymisterapiaa 3 vuotta, ja se on niin kuin muuttanut mun elämäni kokonaan. Ja sen jälkeen mä ohjasin sitä vuoden sen mun ex-terapeutin kanssa. Siitä on nyt jo muutama vuosi aikaa, mutta että mä oon käynyt sitten näissä ryhmissä, ja nyt aloitin ihan vakituisesti yhdessä. Että joka viikko on aina muutama meno ainakin, ja sitten on usein näitä luennointitehtäviä. Ja sen lisäksi mä oon kouluttaja, että koulutus on alkamassa nyt taas tammikuussa, ja sitten mä oon Laurean ja HUSin yhteistyössä on toiminut täällä kouluttajana ja kouluttanut tänne sairaala-alueelle sitten uusia kokemusasiantuntijoita. Tämä on aika upeaa, että täälläkin on lähdetty tosiaan panostamaan siihen aika voimalla. Ja itse toimin myös täällä kivunhoidon puolen asiakasraadissa Meilahdissa. Ja meillä on siellä ollut esimerkiksi sellaisia työtehtäviä, että käytiin kyllä tutustumassa siis tuolla Peijaksen leikkaussaleihin ja heräämötiloihin ja mietittiin niihin sitten sellaisia ratkaisuja siinä sillä koko ryhmän voimin, että mikä olisi niin kuin potilaan kannalta siellä niin kuin miellyttävää, miten se kuntoutuminen sujuisi mahdollisimman mukavasti ja miten kenenkään ei tarvitsisi turhaan jännitellä sinne leikkaukseen menemistä. Ja että miten saa ajaa hyvin kuluu odotellessa, jos tuleekin jotain kiireellisiä leikkauksia siihen ekaksi. Sitten mä oon kyllä tavannut esimerkiksi yksittäisiäkin potilaita. Ja tosiaan sitten käynyt luennoimassa aika monenlaisissa eri oppilaitoksissa ja lukioissa. Ja sitten oon mukana ollut erilaisissa työryhmissä. Esimerkiksi nyt just oon ollut tällä viikollakin kokouksessa, missä tehdään tämmöistä digihoitopolkua masennuspotilaalle, että luodaan tähän uuteen potilastietojärjestelmään Apottiin ja sitten Terveyskylään. Nämä niin kuin tulee olemaan sellaisia, mitkä tulee valtakunnallisiksi, niin tehdään tällaisia hoitopolkuja, mitä kautta sitten aina kun ihminen saapuu hoidon piiriin, niin se pääsee siihen hoitopolulle siellä digitaalisesti ja että miten se sitten etenee ja mitä siellä tulee vastaan, niin on ollut antamassa siinä vähäisten näkemystä, että kuinka paljon tekstiä ihminen oikeasti pystyy lukemaan ja mitä sanoja ei oikeasti potilaat ymmärrä ja vähän sellaista. Ja että mikä yleensä on se, mikä arveluttaa ja mitä haluaisi kysyä, mutta ei välttämättä uskalla. Niin ollaan sitten koitettu kasata kaikki se tieto sinne nyt hyvin esille, että olisi potilaille mahdollisimman helppoa tulla hoitoon. Että senhän takia mä teenkin tätä työtä, että mä toivon niille muille kaikille potilaille, jotka joutuu vaikeisiin tilanteisiin, elämässä sattuu kaikenlaista, että he pääsis sitten oman hoidon parissa oikeasti kuntoutumaan nopeasti ja mahdollisimman tehokkaasti. Että se on sille ihmiselle aina ihan mahdottoman vaikea paikka ja sinne tarvitaan tukea ja sen takia niiden palveluiden pitää oikeasti toimia, niin sitten tämä on hyvä keino, että kysytään niiltä, keitä ne palvelut oikeasti koskevat.